Ydinvammaa hanketta voisi verrata pitkän matkan juoksuun. Se ei ole mikään pikajuoksu, vaan vähintäänkin maraton. Kun mä hän toihin nykyiseen työpaikkaani, multa kysyttiin, miten suhtaudu 10-vuotiseen projektiin, jonka työvaiheet voivat kestää turhauttavan pitkään. Mä koen työn merkitykselliseksi juuri sen takia, että sen vaikutukset näkyy 60 vuotta. Mun työ liittyy automaatiojärjestelmien toiminnalliseen turvallisuuteen. Toisin sanoen, miten varmistetaan, että laitoksen automaatiojärjestelmät toimivat oikealla tavalla kaikissa kuviteltavissa olevissa tilanteissa. Mä olen koko työurani ajan tehnyt töitä riskiarvioinnin ja turva-automaation parissa. Esimerkiksi voimalaitoksilla, kemiatehtailla ja rautateillä. Työssä tarvitaan ensisijaisesti hyvää suunnittelua. Edistyneikään tekniikka ei lopulta voi korvata ihmisten turvallista tapaa ajatella ja toimia. Mä työskentelen Fennovoimalla automaatio-osastolla laadunhallinnan asiantuntijana.